Pitäisikö se jättää noin? Vittu kun ei tii. Joo. Ei kyllä mä... Kokeilla ja sitten viimeisellä sitten laittaa takaisin. Nyt tietysti on helppo kokeilla edes tuo ratti. Se tää on musta, tässä mä tykkään tuo helvetin hyvässä paikkaa tuo. Joo. Niin mä oon yhden verran käynyt vetää jo, että... Niin justi. Oliko sulla päällä? Niin, mutta se oli kuiva se rata. Se oli kuiva niin. silloin. Mä ajattelin, että nyt se ei kuiva ennen sun kolmatta vetua tuo rata. Joo. Aina vähän jännittää tää homma. Kumma juttu. Se on hyvä, että noissa on vähän adrenaliinia. Tuo yritys enemmän. On se kattonut tuollakin. Svanihin lähti kohta. Se on helvetin liukasta. No se oli äskenkin kun se kuivalla, kun se on hiekka. Niin Sen tuo pitäisi tää mennä tämä kasi nyt tuolla selpyllä aika nätisti, varsinkin kun on vielä vähän liukas rata, niin muista kuin kaasulla vai? Se on. Sillähän se pyörisi kyllä. Että... Tuo pääsi tuon keilalla nyt, mikä melkein jokainen. Siitä, sehän otti mukaan keilan siitä. No. Ei, nyt pitää yrittää vaan sillä lailla, että ei virhettä. Joo. Kun se on 2 sekuntia niin per osuma, niin tulee siitä heti. Mikähän valot sillä oli hyvän näköiset, kirkkaat valot. No niin, mä oon sitten Kiliari, saat keskittyä. Tässä on vittumainen teos. Tuolta sitten. Miten 8 mentiin? Tässä on. Sehän meni hyvin. Ei tullut vissiin osumia. En mä ainakaan huomannut, että olisi yksikään keila ollut kumossa. Mitkäs takavalot tuossa? Sulla on se heijasta. Hengästy. Kyllä varmaan, kun sen verran pyöritit rattia, ettei mikään ihme. Meni tää paljon paremmin kuin ensimmäinen. Joo. Nyt ei tuosta pitääkö vetää se johtopäätöstä viimeiselläkin luistoneesta pois. Pois. Ehkä näin. Joo. Ja sitten tuolla on meidän Hieno diffuusori tuossa valkoisessa. Joo. Kallio Antti. Sehän on tehnyt rata-auton tuosta, että se on viimeisen päälle. Niin. Huhhuh. Nyt saa eikähtää heti. Joo.